No, yksilöllisyys tarkoittaa sitä, että asiakkaan korvasta otetaan muotti ja kuulonsuojain tehdään sen muotin perusteella, jolloin se on täydellisesti korvaan istuva. Eniten me myydään teollisuuteen tulppia, joissa on sellainen suodatin, että se päästää puhetaajuuden läpi. Se suojaa siis käyttäjänsä melulta, mutta mahdollistaa kommunikoinnin. Muusikoille ja musiikin harrastajille on oma tulppansa. Niiden ominaisuus on tasaisesti suodattava suodatin. Eli ihan kun radio pantas pienemmälle, kaikki taajuudet, kaikki instrumentit kuuluu yhtä voimakkaana. Yksityishenkilöille paljon myytävä unitulppa, kun tulpan muotoilu on sellainen, että sillä pystyy nukkumaan myöskin kyljellään, niin se on mukava käyttää. Moottoripyöräilijöille on myös oma tulppansa. Siinä kahvan muotoilu on vähän erilainen, että se mahtuu sinne pyöräkypärän alle. Ja sitten se mahdollistaa kypäräpuhelimen käytön ja sä kuulet erinomaisesti hälytysajoneuvoja ja muun liikenteen äänet, mutta melu sitten vaihtelee. No, korvat pitää tietenkin olla puhdistetut. Parhaiten se onnistuu apteekista saatavalla spreillä. Pumpulipuikolla korvia ei saa puhdistaa, sillä mekaaninen puhdistus taas sitten ärsyttää korvakäytävää ja se saattaa turvota, jolloin sitten valoksesta ja sitä kautta siitä suojaamista ei tule täydellisesti istuvaa. No, erityisesti teollisuudessa tietysti suositeltavaa on, että kohteessa tehdään melumittaus, jolloin me tiedetään, mikä se melun määrä siellä on. Valoksetonnon yhteydessä me haastatellaan aina asiakasta ja koetaan löytää sitten semmoinen hyvä, riittävä, mutta mukava paikka. No, meillä on Tampereella 2 toimipistettä, toinen Kuokkamaantiellä Nepalassa ja toinen Lielahdessa Turvesuon kadulla. Valoksenottoon tulee aina varata aika etukäteen puhelimitse. No, valostenotto kaikkineen vie semmoisen maksimissaan vartin. Se massa, joka sinne korvaan pulsataan, kuivuu noin 4 minuuttia. Sitten kun valokset on otettu, ne lähtee meiltä tehtaalle ja toimitusaika on 4 viikkoa. Jos et hukkaa tulppiasi, niin hyvinkin se 5 vuotta. Unitulpissa helposti ainakin 2 kertaa se, koska silloin ei suojauduta kuulua vaurioittavalta melulta, vaan ainoastaan häiritseviltä ääniltä.